Sinne on kaunis pöytä. Sinne on kaunis pöytä. Kun ei näytä vieraata tulevan tämän enempää, vaikka kututtu on. Ja kun ei tässä kukaan ole minulle puhettakaan pitänyt, niin mie pienkin sitten puheen itellen. Meinaa voi, että niin ne on vuodet vierinä. Tässä voi olla kohta itse kullakin iässä sama kuin Siltasuo Aleksilla mennä talvena, jotta hengittäminen unohtuu. Jos isä vainaa ikäisenä pitää miu huokuminen heittää, niin pari vuotta suon ennen valkita leipeen ruskeaksi muuttaa. Vaan äitiin jos on tullut, niin 6 juhannusviinat se on vielä ryypätä pois kuleksimasta. Kyllähän työ miut tiedätte. Kaikki ollaan tuttuja toisilleen 10 vuosia takkaa. Niin, paitsi tämä pankinjohtaja nyt on uusi mies. Vaikka vanhaan nahkaan tuota näyt syntyneen, kun sillä silmällä katsoo. Kyllähän työ tiedätte meikäläisen meiningit. Työtä on saanut näpisteen. Toisiakin on avittanut aina, kun on pyydetty. En ole apuni keltään kieltänä, en ikinä. Eikä ole puuttuna työkykyä eikä halua. Eikä ainakaan sitä, mitä ne heikot sanoo voiman paskaksi. Se on valehtelematta 150 heinäseivästä päivässä uutena ollessa. Ja vielä illalla naisiin lähettiin, niin. Savotassa kun olin, niin 2 puuta on yhtä aikaa kuotumassa ja 3 pelosta vapisi. Ja suop siinä vieläkin tulla väkinäinen mies voimiinsa koittamaan. Tässä miehessä on sitä vanhan kansan junttavoimaa. Tullut ukko kun ukko nykimään, niin pietä lyhempänä lähtö. Mie pieksän vielä sen suvun, niin. On se vaan. Semmonen ukonpatrukka tiellä, Karjalan korvessa. Se on voima, joka jyllevää. Ja ahkeruus. Sänky on makkoamista varten eikä työmua. Vaikka kyllä siinä sängyssäkin joskus vari tulloo telekutessa. Vai mitä, Aune? Onko ollut syntymäpäivä sankari yötöissä valittamista sen enempää kuin päivätöissäkään? Niin, saatana. Tuo nainen, joka tiellä asuu, vaikka ei ole sukulainenkaan, näyttää kahtelevan sen näköisenä, että pitäisi lopettaa tämä juhlapuhe. Vaan mie sanon, että tässä talossa päättää puheen pituudesta 1 mies, ja se mies on mie itse. Ja se mies on piettänyt, että homma käy ja lana tasovaa. Vaikka tästä Hennastahan mie nuorena miesnä emäntöä kahteli, vaan se pahuksen Pesola-aatoksen kutalle ehti väliin. Ja niin mie sotkeuvuu tämän meidän Aunehammeen helmoloihin. Mutta olisinpa tiennyt, miten sille aatokselle käy. Takulla olisin jarrutellut vihille menoa ja ottana tämä Henna. Ja lähinnä tukkea kyttärää. Totta puhun kuin siirakki, kun söi siirappia. Ei silti, ei tuosta Aunessakaan mitään vikkaa ole. Riskityöimmeinen se on ollut. Kai hertaa sen nyt ruomasta miestä, kun ei ole mulle yhtään lasta suonut aikaa. Panokset on ollut ihan hyvät, vaan osoite vielä ollut vähän vierä. Niin että perillistä vaille tässä jäi. Torstista nyt ei ole sen minkään tekijäksi. Äitinsä tississä riipuu melkein 5-vuotiaaksi. Kaipa ne äijin latingit on sen verran ätäköitä, ettei aikuisenakaan ole tarvinnut naisen tissiin immeen lutkuttoon. Joka tapauksessa. Tällä kohtaa taivasta on 60 vuotta pantu röökinän pöpinäksi. Ja tän kylän hiekkakuoppaan vetäkee Kalle Sorkistaan jiehtymä, kun se aika tulloo. Perkele! Ei ne tiedä, kaupungin herrat, nahkapöksyt, minkälaista se on muomiehen elämätiellä Salolla. Kaikki siimahännät ja rengaspersiit ei pysty näihin hommiin. Talonpojan käs. Se on joka herrain niin turvan suuruksessa pitää. Näin on närreet. Tänä päivänä, 60 vuotta sitten, tuolla saunan lauteella, vilkas Kujalankalle ensi kertoo tämän muoliman riemuja ja rönkäs, että hilirimpsis, niin että olkaa tervetulleet. Ottakee mitä talo tarjoaa. Eikä sitten muuta. Loppu.